Mervi Koponen. Yeah, good morning, Mrs. Koponen. This is Pastor Bustamante from company Diploma. Good morning. Good morning. We are now introducing to all the school organization in Finland our new product. Its name is Diploma, Okay. which is a certificate recording system. Now we are looking for schools for a pilot project. We are very interested in coming to your school and show and introduce our product. Okay. Would you have any time free in your schedule this week, perhaps? How long does it take? It usually takes 1 hour. Okay. What And day it is did you have in mind? Yes, as I was planning, maybe it could succeed on next Friday Yes. at 10 in the morning. 10 in the morning is okay. If it takes only an hour. It will. Okay. Wonderful. Thanks for your time. And as I say, our representative will visit you on Friday. Okay. Thank you. Thanks Bye-bye. a lot. Bye bye. Olihan meillä nyt se tunti aikaa sitten. Joo, tunnin mä oon varannut kalenterissa, että toivottavasti se riittää. Että Joo, mennään vaan suoraan asiaan sitten. No niin, hyvä juttu, se kuulostaa hyvältä. Joo, eli meillä on tämmöinen uusi järjestelmä todistuksille. Joo. Tarkoitus olisi päästä kaikista paperisista arkistoista eroon. Aha. Ja saataisiin syötettyä kaikki todistukset suoraan sitten sähköisesti pilveen. Okei. Ja tässä pilottivaiheessa me etsitään nyt 5 koulua. Joo. Okei. Ja valtiohan tässä on mukana. Joo. Ja nyt sitten olisi vaan tärkeää saada käyttäjiä tähän, että saadaan se käyttöliittymä mahdollisimman helppokäyttöiseksi. Aha. Hyvä. Eli niin kun eniten hyötyä te saisitte tästä järjestelmästä nyt, niin kun lähtisitte mukaan, niin sitten pääsitte tekemään tästä mahdollisimman helppokäyttöistä ja käyttöystävällistä. Joo. Elikkä siis tarkoittaa tämä nyt ihan sitä, että jos me lähdetään siihen pilotointiin, niin meillä olisi mahdollisuus vaikuttaa siihen Nimenomaan. käyttöön. Joo. Okei. Selvä. Joo. Onko tästä pilotista mitään muita hyötyjä? Joo, eli myöhemmässä vaiheessa sitten kun saadaan tämä valtakunnallisesti käyttöön, niin sitten hinnastakin katsotaan ensimmäisten vuosien aikana, että jonkunlaista alennusta tulee olemaan. Okei. Mitä tällä ohjelmalla niin kuin ihan tehdään? Siis sinne kuvakopioita tallennetaan todistuksista vai mitä tämä tarkoittaa? Joo, ei lähtisi skannailemaan mitään papereita, vaan itse just nimenomaan, että päästäisiin pikkuhiljaa siirtymään niistä papereista ihan täysin pois. Joo. Tekstimuodossa käytännössä tallennetaan sitten päättötodistukset lyhkäisyydessään. Joo. No mites tulee ensimmäisenä mieleen, kun jos tänne näitä todistustietoja nyt tallennetaan, niin miten tässä ohjelmistossa on varmistettu tämä tietoturva, koska siellä on paljon sellaista arkaluontoista tietoa, niin kuin henkilötunnukset esimerkiksi, jotka ei missään tapauksessa saa joutua minkään semmoisen tahon käsiin, joka ei ole tarkoitus niitä nähdä. Joo. Tietoturvassa se on ihan niin kuin meillä on ollut lähtökohtainen niin kuin yksi tärkeimpiä asioita, että tietoturva luonnollisesti juurikin näiden henkilötietojen liikuttamisen takia. Muutama ihan perusjuttu siitä. Palvelimet on meidän omia. Eli me ei vuokrata palvelintilaa ulkomailta. Me ei vuokrata palvelintilaa tai käytetä mitään ulkomaisia palveluntarjoajia tai mitään muutakaan, vaan se on ihan ehdottomasti meidän täysin oma fyysinen tallennustila, jota me hallinnoidaan. Siellä ei edes minkään ulkopuolisen yrityksen tai muun vastaavan yhteisen järjestön hallinnassa, vaan se on täysin meidän. Lähtökohtaisesti kaikki tieto on salattua moninkertaisesti ja kaikki tieto, mitä syötetään koneelta sitten meidän palvelimille, niin se koko väli on täysin salattua tietoa. Okay. Tarkemmin tähän tekniikkaan me, että sitten tarvittaisiin teidän puolelle kyllä ilman muuta, kun jos päätätte lähteä pilotointiin mukaan, niin ilman muuta toimitetaan sitten tarkempaa tietoa, millä tavalla niillä standardeilla on sitten tämä salaustekniikka toteutettu. Miten paljon tänne mahtuu sitten näitä todistuksia tähän arkistoon?
se on suunniteltu niin kuin kokonaan valtakunnalliseen käyttöön, eli ei tule ole mitään ongelmaa, että tilaa kyllä löytyy. Okei. Eli siellä ei ole mitään rajoituksia, että Ei ole mitään. just. Joo. Entäs miten nopea tämä ohjelmisto on? Onko tämä semmoinen, että joka kerta kun sä napautat jotain näppäintä siinä, niin sitten se jää se tiimalasi siihen pyörimään ja sitten odotetaan, että pääsee seuraavaan vaiheeseen. Jos mä mietin käyttäjän kannalta, niin se on äärimmäisen ärsyttävää, että sä joudut koko ajan odottamaan hetken. Joo. Tämä on täysin web-pohjainen käyttöliittymä. Eli me ollaan ensimmäisenkin lähdetty siitä liikenteeseen, että me ei lähdetä koneelle asentamaan yhtään mitään, vaan saadaan web-pohjaisena toteutettua tämä. Joo. Se antaa muutamia etuja suorana, muun muassa se, että jos huomataan vaikka, että joku tietty toimenpide toimii liian hitaasti tässä palvelussa, niin me pystytään suoraan ohjelmistollisesti päivittämään ja korjaamaan tämä hidasteleva osuus ilman, että täytyy lähteä jokaiselle koneelle erikseen asentamaan mitään. Okay. Me ollaan pyritty tekemään tästä palvelusta mahdollisimman kevyt, eli erittäin kevyt käyttää, ja sama myös sitten kun siitä tulee kevyt, niin siitä on myös se hyöty, että sitä pystyy käyttämään millä tahansa alustalla, että ei ole väliä, onko sulla Mac vai PC Windowsilla käytössä vai Linuxilla vai millä tavalla käytätkään. Nopeus on nyt niin määrääviä tekijöitä just siinä, että miten miellyttävää sitä palvelua on käyttää. Ja tässä pilotoinnissa me vasta nähdään, kun lähtee vähän enemmän käyttäjiä kerralla mukaan, että mikä onko siellä jotain pullonkaaleja jossain kohtaa. Joo. Ja jos on, niin saadaan sitten mahdollisimman nopeasti korjattua. No miten tämä käyttövarmuus sitten ylipäätään? Että No käyttövarmuus se on, että Feedback-palveluna toimii sen vaatii sen nettiyhteyden tietenkin päälle. Me ollaan varmennettu sen nettiyhteys, että me ei olla yhden palveluntarjoajan varassa siinä, vaan se on aina varmistettu, että jos yksi reitti putoaa pois, jolla on sitten myös varmistettu se, että reititys onnistuu myös toista kautta. Käyttövarmuudesta myös sitten, että tiedot, jotka tallennetaan, niin luonnollisesti meillä on sitten palvelimet aina kahdennettu. Tieto löytyy aina useammasta kuin yhdestä paikasta ja sitten myös ihan niin kuin fyysisenä tallennustilana, että sitten ihan maantieteellisenä sijaintina löytyy eri paikoista. no miten sitten tämmöistä ihan yksityiskohtaa, mutta kuitenkin tärkeä asia meille, niin onko tämä englanninkielinen vai suomenkielinen vai millä? Alkuvaiheessa tulee olemaan suomenkielinen ja sitten vaihtoehtoisesti ruotsi ja englannin. Okei. Entäs muita kieliä? Meillähän on paljon opiskelijoita, jotka on tullut ympäri maailmaa meille, niin onko siellä mahdollisuutta vaihtaa sitä sitten vaikka espanjaksi? Myöhemmässä vaiheessa varmasti, mutta nyt alussa on vain toi suomi, ruotsi ja englanti. Okei. Selvä. Ja tämä koko toimivuuden vastuu on tietysti teillä, eikö niin? Joo, me vastataan, että palvelu toimii ja meillä on vikatilanteisiin teknistä apua tarjolla. Joo. Sitten näistä tietysti kiinnostaa tämä talouspuoli, eli minkä hintainen tämä ohjelmisto on, minkälaista kustannuksista puhutaan? Kustannukset tulee määräytymään sitten oppilasmäärien mukaan. Joo. Tämä laskutus tulee tapahtua kuukausittain. Joo, okei. Ja mihin se perustuu se velotus? Oppilasmääriin. Oppilasmääriin, Joo. okei. Ja kuukausittain laskutatte? Joo. Kuuluuko tähän hintaan nyt sitten pelkästään tämä käyttö vai sisältyykö siihen jotain tukipalveluita mukaan? Eli tässä alkuvaiheessa tekninen tuki kuuluu pilotointiin. Just. Entäs pilottivaiheen jälkeen? Sitten osa teknisestä tuesta kuuluu ja sitten osa on maksullista erikseen. Okei, selvä. Meidät on valittu tähän näin, tätä järjestelmää viemään eteenpäin. Valtiollahan tämä iso projekti nyt menossa, että saadaan sähköistettyä mahdollisimman paljon erilaisia palveluita. Ja yksi suurimpiahan nyt on muun muassa tämä Kelan projekti, mikä kestää tässä jonkin aikaa, että sivut on selkeytetty ja se yritetään sivut kääntää vielä suomen kielelle nykyisen mielenkiintoisen virkamiesjargonin tilalle. Valtio on aktiivisesti lähtenyt tämmöisiä sähköistämisjärjestelmiä, koska Suomessa koulutusjärjestelmä on hyvin valtiovetoista ja käytännössä valtio on se, joka myöntää nämä todistukset, niin sitä kautta me sitten valtion haluamme lähteä kehittämään sellaisen palvelua eteenpäin. Meidät on valittu siihen sitten suoraan viemään projektia eteenpäin. Kyllä me ollaan kiinnostuneita, että pitää sitten tietysti tarkemmin käydä näitä yksityiskohtia vielä läpi, mutta voitaisiin sopia varmaan Joo. tapaamista. Joo. Hyvä. Kiitos. Yes, kiitoksia.